Moi! Me pelaamme Sly 4, niin kuin näkyy. Sly Cooper on time. Tää on tosi hyvä peli. Mä oon läpässyt kaikki kentät, mutta tehdään pelivideoita mun kamunkaa. Katsokaa tuota paviaanin pyllyä. Ei Slyta, vaan paviaanin pyllyä. Siellä se pylly töröttää. Anteeksi sormeni. Joo, mä lopetan peleillä. Me paussaamme, koska tässä on ihan helvetin pitkä lata. Noin, taas jatkuu. Minuutti 19. Ja 20. Minuutti 30. Taas 4. Rupesin pelaa karmeli täällä. Ei vaihe siihen latausammukseen. Se on hyvä. Se tappaa jätikkeitä. Kato kamerasta. Mä zoomaan siihen kohtaan. Otatkin. Joo se. Panat L1 pohjassa, josta se ampuu. Sitä pohjasta, josta se ampuu, niin vielä pohjassa. Olisi painanut pohjassa. No mä painan L2. No. Kato, R1, sori, siis kato, näin. Siis, kato. Joo. Ja sitten päästät. Tuota jaksaa. Älkää välittäkö, jos mä joudun vähän neuvoa mun kaveri, kun se ei tiedä noita kaikkia, mitä tää Karmelitta tai Sly tai Murray tai Pentti osaa. Tai esi-isät. Tai no, kyllä se esi-isät tietää. Paitsi ei kaikkien, kun se ei oo kaikilla pelannut. Vai ootko sä pelannut kaikilla? Eiku oot. Vieläköhän siellä päästä. Paam, kuoli. Miksi sä juokse nopeampaa? Onks täällä juokse kenenkään takana tällä? Päästä. Niin, seis. Se sanoo. Vihaarita skorpionit. Kukaan puhuuko mitä tehdä? Pauselle taas. Ja sanokaa, jos te haluatte, että me aloitetaan uusi peli ja näytetään, missä on kaikkia pulloja tai aatteita tai miten läpäistä joku kenttä tai semmoista, niin pistäkää kommentteissa. Ja pistäkää kommentteihin, tehdäänkö me lisää vai eikö. Vaikka sanoisitte, että ei, vaikka te sanoisitte, että ei, silti me tehdään yksi video. Jos te sanotte Joni, niin me saatetaan tehdä enemmän. Tai en mä tiedä, jos te sanotte ei, niin me ei saateta tehdä yhtään. Sori, että paussasin, mä pistin oven kiinni. Koska kuka muu kuvaisi sillä välin, kun mä pistin oven kiinni, mutta aivan sama ei puhuta ovesta. Nyt mä oon ihan hiljaa. Passaan, kun toi ottaa lentävää mattoa.
Nyt tulee. Nyt katsotaan, miten veeti menee. Ja muuten nyt mä näytän itseni. Näyks mä? Vähän liian suurella. Onks nyt? On vielä Hetken mä zoomausta. No. Okei. Siis jatketaanpas. Mä taidan näyttää, että meidän kuvaaja on Veeti. Laita kesoo. Josta mä tykkään, niin ne näyttää aluksi kesoo, että kameralla. Toi kesojuttu, niin se oli vaan läppä muutes. Että niin, se oli vaan läppä. Quickly chill on onnellinen. Vai oliko se oppilinen ajan kerännyt katsoa? Mä en oo koskaan tiennyt, minne tuolla pitää ampua. Kato vaikka. Mitä sä epäilet? Ja sä muka epäilet. Väärässä. Pistä hidastus nyt. Hidastus. Et kerran hidastus nyt menee. Saakaa, jos te haluat, että me vedetään parkour, fail ja mitä tahansa, niin me voidaan vetää. Ja jos te sanotte, niin me voidaan katsoa noita tehdään. Me ruvetaan katsoa kaikista videoista joka päivä noita kommentteja. Et jos te pistätte jonkun kommentin, että me pelataan vaikka Black Ops jotain, niin me odotetaan niin kauan, kunnes me saadaan vaikka Black Opsia ja sitten ruvetaan tehdä siitä videoa. Tai sitten GTA 4, se mulla on. Tai jos te tahotte, niin mä voin viedä tän taplun mun kaverille Veetille ja kuvata fakryä. Se olisi teille tarpeen tai semmoista. Nyt musta meidän pitää tehdä tälle nimi. Tämä on siis meidän eka video. Siis toivottavasti tykkää, että ei tarvitse painaa yleensä pohjassa. Hei, kato Aar. Aiotko viedä? Okei, äkkiä maahan. Pääsitte asu pois. Asu pois. Tiedätkö edes missä se on? Mä ottaisin hidastusasu. Ja pistäisin hidastuksen päälle. Mene sinne asuvalikkoon, silloin toi aika ei pyöri. Toi kello. Älkää välittäkö, jos Veeti ei onnistu viemään, koska se ei oo tässä Sly 4 vielä yhtäkään aarretta vienyt minun tukikohtaani. Tai siis mun kaverit ja mun tukikohtaan. Mut nyt se taisi päästä. Ja vielä varmistaa meneekö se sinne. Koska kaikki ei mene. Me joudutaan mennä varmistamaan, että menikö se sinne, niin palataan pian.
Mun kaveri pistää vähän rytinäksi. Okei, vedä tota pataa. Boom. Ja vielä yksi kiisku. Bam. Noin. Mun kaveri ei oikein helläkourainen noille. Nyt se saa pataa. Kohta me ehkä